Millainen fiilis jäi kisavedosta? Tosi hyvä ainakin itselle, tai semmoinen varma, ja tuntui, että sai kyllä annettua paljon lavalla. Mulle jäi kans tosi hyvä fiilis, että rakastin olla lavalla ja sitten tietenkin todella jännittynyt ja niinku stressaantunut, mutta että tuntui tosi hyvältä ja kuulla, miten ihmiset tykkäsivät siitä kanssa, niin se oli niinku tosi hyvä experience. Yes. Miten te päädyitte valitsemaan just tämän biisin? Sanonko mä vai okay. Joo, meillä oli aika paljon eri vaihtoehtoja, ja sitten kun oli ilmoittautuminen tänne Kotsiin, niin ihan sikamoni ryhmä ilmoittautui yhtä aikaa tosi lyhyen ajan sisällä, niin sitten meidän ensimmäinen biisivalinta meni siinä, että joku toinen ryhmä otti sen, niin sitten tämä oli meillä toisena, niin sitten päädyttiin tähän. Mutta oikeastaan tosi hyvä, että kävi näin. Niin. Voitko lisätä jotain? Ei, oli vaan tollanen luck in disguise, tai silleen, että jäi tosi hyvä fiilis, että meillä onkin tää niinku kisabiisinä. Niin, joo. Okei, ja mikä teidän ryhmälle on tärkeintä cover-tanssikisessa? Ainakin itselläni on sitä, että pääsee vaan nauttimaan ja tanssimaan kavereitten kanssa. Ja siis rakastaa vaan olla lavalla ja esiintyä, niin se on niinku mulle ainakin tärkein. Joo, ja mä luulen, että puhun varmaan aika monen puolesta, kun sanon, että just se niin kuin ystävät ja se yhteisö, tai että tästä K-pop-cover-tanssiyhteisöstä tämä on tosi tiivis ja semmoinen ihana.